sulle, eli moikka moi ja tervetuloa mun kanavalle. Ja vihdoin ja viimein me ollaan päästy siis tämän uuden sarjan suhteita ja sutinoita pariin. Ja tässä on tosiaan nytten tämänkertainen paikka, missä ollaan. Elikkä Niina Vauramon ja hänen lapsensa Tuomas, Veikko ja Veera Vauramon luona. Ja tosiaan sitten täällä on samalla alueella asuu nämä kolme hurmaavaa herrasmiestä, eli Niko Kairo, Oliver Kairo ja Aaro Kairo. Mikä tässä suhteita ja sutinoita sarjassa sitten on ideana? Tässä on näin semmoinen idea, että tää on semmoista omaa pelailua ja me seurataan tätä minun hyvin mahtavaa sukua, mikä on lähtenyt tosiaan Niina Terhakaisesta ja Koottilasta, ja nyt se on sitten tosiaan levinnyt todella laajaksi, kuten täältä näkyy, että täällä on tosi paljon näitä simejä, niin suhteita ja sutinoita sarjassa seurataan siis tämän koko suvun ottamuksia. Ollaan aina välillä milloin kenenkin luona, että seuraavassa jaksossa saatetaan olla jonkun muun perheen luona ja sitten sitä seuraavassa jaksossa ollaan jonkun muun perheen luona ja tälleen näin, että se on lähinnä tässä ideana, että katsotaan nyt, että miten tää lähtee pelittämään mulla. Ja kuten huomasitte, niin mä olin tehnyt tälle sarjalle ihan oman intron. Että sellaista. Ja tosiaan mä oon ajatellut, että toi Niina asuu tällä puolella. Ja sitten noi pojat asuu niin kuin täällä ja täällä. Mutta mä en oo lukenut noita ovia eikä mitään. Ja ois tosiaan tarkoituksena ainakin tässä jaksossa, että tai joku näistä gentlemaneista, mitä täällä on, niin varmaan niin kuin sitten vähän enemmän rupeaa tutustumaan Niinaan ja ehkä Niina saa jo uuden poikaystävän. Ja Niinahan on tosiaan eronnut sen entisestä miehestä, joka oli Julius Vauramo, joka oli siis ekoelämää päkissä tullut valmis simi. Mut voitais tosiaan lähteä pelaamaan. Mä katson vielä nopeasti, että onhan mulla ikääntyminen päällä. Joo, ikääntyminen on päällä. Hyvä juttu. Eli lähdetään sitten peloilemaan. Ja tosiaan Niinahan oli tossa mun Lumisten vuorten Let's Playssä tavallaan sitten yhtenä siminä. Meidän vauvat on muuten varmaan täällä. Ottakaapas nyt. Ollaankohan me kumminkin väärässä talossa? Ei, kyllä meidän vauvojen pitäisi olla täällä jossain. Ja tosiaan yksi sellainen seuraajani, minunkin seuraajani, siis seuraa minuakin, mutta seuraa monia muitakin näitä Sims-tubettajia, eli Heppuli oli muistaakseni tehnyt tämän tontin. Mutta joo, mennään tänne nyt sitten ruokkimaan ja Juttele ja Hali. Ja näköjään täältä toi Tuomaskin on tulos moikkaa, mutta Tuomas voisi oikeastaan nyt sitten käydä vähän juttelemaan näille naapureille. Se ei muistaakseni, no on se näköjään tutustunut näihin. Ja mä ajattelin, että mä en näillä nyt ihan niin hirveästi, että mä annan vähän niiden touhuta silleen omiaan näiden herrasmiesten tässä ennen kuin sitten no sitä ei hirveästi kiinnostanut sitten ilmeisesti nähdä meitä tai jotain. Onks mulla väärä vauva? Ei, kyllä mulla on ihan oikea vauva. Mä jo säikäin, että mulla on väärä vauva, mitä mä hoidan. Ja tosiaan mä oon vähän miettinyt sitä, että jos mä jossain vaiheessa kokeilisin sitten tuolla Switchissäkin striimata, mutta mulla olisi varmaan nyt tarkoitus kyllä enemmän ehkä striimailla täällä YouTuben puolella, mutta voi olla, että mä kokeilen sitä sitten tuolla Twitchissäkin striimaamista jossain vaiheessa. Ja Twitchistä mut löytää tosiaan Serjama Place nimellä. Eli niin kun mä voin laittaa sen tohon ruudulle, eli tosiaan Serjama Place löytää mut Twitchistä. Ja sit jos mä rupeen Twitchissä niin kun enemmän striimailemaan ja muita, niin pitää sitten tosiaan harkita sitä, että mitenkä mä tavallaan toimin noitten ilmoitusten ja muitten kanssa. Mutta joo, hui kauheeta, kun tuolla ulkona on nyt kirkasta. Äsken siellä tuli ihan siis niinku täysillä vettä
Ja nyt siellä on niinku tota, ei me nyt Urho tule sun luokse kyllä. Ja nyt siellä niinku sitten tota, tosiaankin niinku paistaa aurinko, että voisiko päättää, että millainen sää on. Tyypillinen kevätsää kyllä siis ihan, että ei siinä mitään. Ja voisitko sä sitten vaikka, sä voisit mennä vaikka haravoimaan, ei ku väärä simi, sä voisit mennä vaikka haravoimaan noita lehtiä nyt ja sulle voisi tulla kaveriksi täältä tämä Aaro. Noin. Ja te voisitte vähän siinä vaikka tutustua sitten. Sä voisit tutustua noihin sun naapureihin. Apu. No. Noni. Tutustu siinä samalla. Aha, nyt se jäi pukittamaan toi harja varmaan sen käteen. No. Tota, kuvaile uutta ideaa. Ilmeisesti Aaro ei ole ihan halukas juttelemaan Niinan kanssa tai jotain. No niin, nyt te siinä sitten juttelette. Piristä päivää. Tää on tosi ihana tontti siis silleen sen niinku, mut mä en tiedä osaanko me pelata näin isolla tontilla tässä silleen, että tässä on monta tavallaan niinku näitä asumuksia. Niin mä en tiedä tosiaan, että osaanko me miten hyvin pelata sitten. Mutta toivotaan, että mä opin ainakin pelaamaan, jos ei muuta. Ja tota, apua. Mä just, että onkohan mulla tota, näköjään mulla on asetettuna näitä lukkojakin täällä, mutta siellä on taas meidän vauvan lähetään, joten mennään tota hoitamaan hänet. Noin. Ja oliko sulla tehtynä muuten nää läksyt, tee lisätehtäviä vaikka. Ja katsotaas mitä, täällä tosiaan mä voisin vähän esitellä näitä tota herrasmiehiä, elikkä tässä on Oliver Kajo ja Oliverin tota, nää piirteet on siis perhekeskeinen, hilpeä, luova ja puolensa vetävä ja sen toi tavoite on sielun kumppani. Sitten on Niko Kaira, joka on ulospäin suuntautunut nero, romantikko ja puolensa vetävä. Hänelläkin on sitten tuo sielun kumppanitavoite. Ja sitten on Aaro Kaira, jolla on sielun kumppanitavoite. Myös hän on itse varmaan romantikko, reipas ja puolensa vetävä. Kun mietitään Niinan piirteitä, että se on synkistelijä, kasvissyöjä, sisäpiiriläinen ja nykyään näköjään puikkosensei, niin en tiedä kyllä yhtään, että kuka näistä miehistä sitten tulee vallottaa Niinan sydämen. Että tosiaankin jännä nähdä. Niin on vähän semmoinen ronkkelitapaus ehkä, mitä tulee niin kuin hänen elämään. Tai no en mä nyt tiedä, ronkkeli ja ronkkeli. Niin on vähän semmoinen itsearvonsa tunteva neitonen, minusta kyllä tuntuu. Ja sä voisit käydä suihkussa ja vessassa. Noin. Ja mites teillä? Mä olisin toisaalta olisi ollut kiva silleen yrittää saada nämä kaikki kämppiksiksi, niin että olisi vaan niin kuin pyytänyt kämppiksiksi, mutta kun Niina ei ollut tutustunut niihin pahemmin, niin se oli vähän vaikeeta. Jutellaan meidän veljen kanssa, kun se soittaa. Noin. Ja sä voisit käydä kyllä tuota imartelemassa tuon Oliverin kanssa, jos ei se juokse nyt sua karkuun. Taisi juosta jo. Vai tuleeko se nyt tänne? Se meni sisälle, niin sä et pääse sen perässä. Itse asiassa mä voisin laittaa nyt tota ton Niinan vaikka nukkumaan vähäksi aikaa ja palailla sitten aamusta uudestaan. Eli nähdään aamulla. No niin, nyt on no, aika aamu. Noin lapset on herättänyt ties kuinka monta kertaa Niinan yöllä. Joten mä ajattelin, että ehkä on ihan järkevää, että mä rupeen pelailemaan tästä nyt. Mä en tiedä minnekään. Mä avasin noi kaikki ovet kumminkin. Näköjään Niina menee tuonne toiseen taloon nyt katsoa telkkaria. Mikä nyt ei toisaalta ihmetytä mua yhtään. Tai siis silleen. Ja täällä on meidän vauvat. Ne haluaisi sosiaalisuutta. Meillä on avulias naapuri voisi nyt, niin se olisi kuullut, että täällä huutaa vauva. Niin se voisi tulla tänne nyt sitten hoitamaan tätä vauvelia. Ja aika pelottavaa tuolla
Ja noin. Ja vielä niin kuin noissa jutuissa, niin Niina voisi tulla nyt sitten tänne näin. Ja se näkee, että herra jestas, täällä on vieras mies meidän huushollissa. Voisi ottaa kuvan tästä. Noin, nyt on kuva siitäkin. Että herra jestas, tänne on tullut tosiaan vieras mies meidän huushollin hoitelemaan meidän vauvaa. Joka ei nyt näköjään millään sitä halua rauhoittua. Juttele, ruoki. Voiko sä siirtyä tänne vähän syrjään? Mä en niinku ymmärrä, mikä tällä vauvalla nyt tahtoo olla. Tää ei niinku rauhoitu, ei millään. Noni, viimein. Ja mitäs sä teet? Ai sä juttelet siellä, oi. Sä juttelet naapurin lapsen kanssa. Mä en oo tottunut näin monella simillä pelaamaan, varsinkaan näin isolla paikalla. Tää on mulle hieman hankalaa. Ja nyt ainakin meidän vauva nukkuu. Viimein. Oliks teillä keittiö? No näköjään tää janteri jäi tekee näille niinku aamupalaa tänne. Mikä on ehkä vähän outoa, mut kutsu syömään. No niin, kutsu vaan kaikki syömään. Ja täällä huutaa seuraava vauva. Voisit käydä siltä vaihtaa vaipat ensin. No niin. Noin. Voi olla, että mä muutan jossain vaiheessa Niinan ehkä vähän toisenlaiseen asuntoon, koska tää on aika iso. Ja niinku mulla on tosiaan vähän vaikeuksia näköjään yrittää täällä sitten niinku olla, niin sen takia voi olla, että mä muutan ehkä, mutta katsotaan nytte, mitenkä sä voisit jutella niitten miesten kanssa siinä. Ja sä oot tulla sieltä syömään. Oot sä tutustunut? Joo, oot. Sä voit siinä kertoa hauskan jutun samalla. Noin. Ja tällä hetkellä siis näköjään näistä miehistä ilmeisesti... No en tiedä, Oliver tai Aaro ehkä kiinnostaa niin kuin... Tai siis... Niin, Oliver tai Aaro on ehkä se, kenen kanssa ehkä Niina tällä hetkellä niin kuin eniten tulee toimeen, mutta... En tiedä. Katsotaan. Tämähän voi muuttua tietysti. Sä päätit sitten yksinäs niin kuin syödä siellä aamiaisen. Ja okei, Vervarma on meidän tytär. No niin. Okei, Niko ainakin innostui juttelemaan sen kanssa. Täällä huutaa taas ylläripylläri vauvoa. Joten mennäs vaihtaa likainen vaippa. Aara niinku käy aina hoitaa noit meidän lapsia. Ihana. Ja näköjään Niinalla on erinomainen maine. Sinänsä aika yllättävää, kun miettii. Mut sit taas, no en mä tiedä, onks niinkään yllättävää. Sä voisit mennä vaahtokylpyyn. Noin. Ja te ette näköjään osaa nyt siivoa niitä taas jostain syystä. Eiks täällä ole niinku... No, vien tonne. Noin. Ja poikkarnat. Menkääs te vaikka... Pelaa... Me pelaa vaikka Oliverin kanssa Ja mitäs Niina teet? Sä menit sinne vaahtokylpyyn. Ainakin sun hupi kasvaa vähän. Ja sä... Keräät siellä likasia lautasia. Jos menee varmaan ikuisuus, ennen kuin sä oot kerännyt ne kaikki. Mä en tiedä minnekä. Toivottavasti se pesee tossa allassa, eikä lähde niinku... No, siellä oli onneksi pesukone. Niin ei ainakaan tarvinnut sen takia lähteä. Meepäs käyttämään noin. Ja... Okei, Niina päätti ruveta imuroimaan, että mikäs siinä. Noin. Moroi vain. Ja
Nää pojat oli täällä pelaa mehupingistä ja Aaro on näköjään vähän tämmönen ehkä näistä rauhallisempi, kun näyttää niinku, että se on tuolla enemmän niinku omis oloissaan. Mä en tiedä sitten niinku, että meillä on muuten monta postilaatikkoakin tässä, että en tosiaankaan tiedä, että mitenkä toi toimii, mutta Niina meni nukkumaan, Aaro. Ja näin muuten on missään töissä, niin pitäisi varmaan näille vähän jotain uriakin hankkia. En mä tiedä, mun pitäisi varmaan vähän miettiä sitäkin sitten. Mut no, toivotaan, että ei mun kyllä sua pitänyt herättää nyt, mutta... Ja Niinahan tosiaan kokki, että en tiedä, pitäisi varmaan miettiä, että jos... Oikeastaan mä taidan tehdä silleen niin, että Nikosta mä teen... Itse asiassa mä päätän nyt nämä urat. Nikosta tulee poliisi. Koska mä totta kai niinku pitää... Niko näyttää siltä, että se on ihan selvä poliisi. En tiedä miksi, mutta... Okei, Urho haluaa tulla kylään. Urho voi tulla kylään. Noin. Ja tehdään siitä rikosetsivä. Noin. Sitten Oliver. Oliverista voisi tulla... Oliver voisi olla vaikka... Apua. Tää on aina niin vaikeeta. Mä teen Oliverista vaikka liiketalouden simin. Ja Aara vaikuttaa musta semmoselta, että se ehkä voisi olla enemmän tommonen kotityyppinen. Ja taas täällä huutaa vauva. Tuppas juttelemaan ja Hali. Ja jokohan se tuli se Urho tänne. Tää on oikeasti niin vaikeeta, kun yrität etsiä täältä näitä simejä. Että missä ne on. Voi olla, että mä jossain vaiheessa korvaan tän tontin jollain toisella tontilla. Mut en tiedä vielä sitäkään. Siellä on meidän Urho. Mä juttelen lempieläimestä sun sedä enolle. Enolle. Itse kun ei meinaa muistaa niinku, että mikä. Noin. Ja täällä taas huutaa vauvat vuorotellen niinku. Aha, Niko tuli tällä kertaa hoitaa näitä. Syötä ja juttelee ja halaa. Noniin. Mä en muuten olekaan huomannut, että tässä on vielä noin ihanne mielialajutut. Mun mielestä, eikö ne jossain vaiheessa otettu pois? Mä varmaan muistan väärin tai jotain, mutta voi olla, että niitä ei ole otettu tuolta niinku tavallaan noista voi olla, että ei otettu niinku noista mitä noin nyt on aktiivisilta urilta. Kauheeta, kun mulla niinku ihan oikeasti katoo nää sanat päästä välillä. Noin. Siellä te juttelette ja sä et niinku edelleenkään saa sitä lasta hiljenemään. Mitä ihmettä. Syötä se vielä. Kokeillaan. Noni. Syötäpä sitten toikin. Kokeillaan niinku, että toimiiks toi. Noni. Sieltä. No. Sieltä puolusta. Vai onko sieltä joku? Aha, sieltä on seuraava kandidaatti tulossa syöttämään. Voi herranjestas. Ihan mahdotonta meininkiä näiden kahden lapsen kanssa kyllä. Ja niistä tuli muuten, mä varmaan ikäännytän ne vielä tässä jaksossa taaperoiksi, koska mä veikkaan, että on ehkä helpompaa, jos ne on taaperoita. Urho löyti muuten täältä näköjään sielun kumppani. Ai niin, ja mun piti fläkkää toi Urho, koska miksipä ei. Ei kun mulla onkin näköjään tuolla toi same sex juttu, no niin. Se on merkitty sit silleen niin, että se ei seurustele kuin miesten kanssa toivon mukaan. En tiedä sitten, että miten hyvin noi toimii ja muuta. Ja mulla pitäisi olla, kun nyt oli tullut toi uusi MC Command Centerkin, niin pitäisi olla kyllä noi kaikki jututkin niinku hyvin hallussa. Voitko sä hoitaa ton lapsen? Noin, hyvä. Ja mitäs meidän Nabero tekee?
laita tavaraa luetteloon. Noin. Sitten sä voit piirtää vaikka ihmisiä. Ja täällä on nämä meidän miekkoset nyt sitten. Jokohan ne niin kuin meinaa lähteä kotiinsa. Todennäköisesti. Okei, Niko jäi hengailemaan tänne. Mikä on vähän outoa ehkä. Okei, no ei ehkä sittenkään vaan jäi hengailemaan todennäköisesti sen takia, että se rupesi syömään. Mä ajattelin, että jääkö niinku hengailemaan sen takia, että se tavallaan niinku haluaisi jutella Niinan kanssa kahden kesken tai jotain. Mut en tiedä. Ja jos tosiaan teillä on ehdotuksia, niin ehdottakaa vaan, että kenen kanssa me laitetaan toi Niina sitten. Tavallaan kenestä se kiinnostuu ehkä enemmän. Noin. Nyt ainakin Niina on nukkunut. Jemina. Ei me nyt mennä käymään meidän siskon luona. Mutta sä voisit mennä syömään. Otapas täältä tähteitä. Ja Niko on jäänyt tänne. Joten sä saat tutustua Nikoon pikkasen sitten lisää tossa. Noin. Niko voisi mennä tänne istumaan. Niina vetää niinku kakkua tossa heti silleen suoraan, että mikäs tässä? Noin. Kerro törkyvitsi. Siis oikeesti Aaro on varmaan myös kiinnostunut Niinasta hyvinkin paljon, koska se tulee koko ajan niinku tänne myös. Et en tiedä niinku mikä tämä juttu nyt on. Se yrittää tunkea väkisin väliin. Valita aurinkoista säästä, kun sä oot synkistelijä. Sä et tykkää, kun aurinko paistaa. Ja sit sä voisit kerro seuraamisen sinne vinkkejä. Ja täällä on meidän lapsonen jälleen, Keinuta, juttele. Oliko se silleen niin, että ikääntyy kohta vai olikohan se niin kuin, että ikääntyy tänään? Viettää pian, okei, eli jonkun aikaa saattaa olla, että menee. Sä teet siellä ruokaa. Ja sua väsyttää, niin sä voisit mennä tonne nukkumaan. Niko on näköjään menossa nukkumaan kanssa. En tiedä nyt suostuuks toi menee tonne viereen, mutta kokeillaan. Ja mitäs sä touhuat siellä? Sä vaan hemmailet. No sä oot menossa nukkumaan ja Niina on menossa jonnekin käyttää tietokonetta ilmeisesti tänne asuntoon. Joo. No niin. Siitä sitten vaan me pelaa. Ja tän on ainakin näköjään Oliver on vielä hereillä. En tiedä, vois ehkä Oliverin kanssakin tehdä jotain tuttavuutta. Niina, tuoppas tänne takaisin. Sä saat mennä juttelemaan ton Oliverinkin kanssa nyt. Tutustu siihen vähän enemmän. Ja sä kyllä olisit voinut syödä sen munakokkelis. Ei sun tarvitse niinku juosta karkuun. No niin, jutelkaa sitten siinä nyt. Vähän se. Ja ylläri pylläri, täällä on jälleen lapsoset, mitkä huutaa. Pystyykö mä tekemään selvitä, mikä on vikana? Ei näköjään vielä pysty huippuuteen kannasta vauvanhoitoa tekemään, tollon nälkä. Noin. No niin. Okei, eli molemmilla on nälkä. Ja sulla on näköjään likainen vaippakin. Sä tulet sinne auttaa. No niin, hyvä juttu. Noin. Ja sä voisit vähän vaikka flirtailla nytten tässä. Sä ainakin tykkäs siitä. Piristä päivää. Kysy päivästä. Musta on niinku ihanaa, että nämä miekkoset auttaa tätä tässä niinku lastenhoidossa, vaikka periaatteessa niinku ne ei ole niiden lapsia. Noin. Ja
Sä voisit mennä käymään vessassa. Ja sit mä voisin viedä ton Niinan nukkumaan. Ja mä taidan tehdä silleen niin, että mä lopettelen tätä osaa tähän näin. Tässä nyt ei hirveästi tapahtunut mitään, mutta tää vaatii multa vähän totuttelua ja muuta. Tää pelaaminen näin monella simillä ja muuta, mutta toivottavasti tykkäätte tästä ideasta, mikä ja niin kun katsotaan nyt, että miten mä saan tämän rullaamaan. Voi olla, että mä jossain vaiheessa ehkä muutan. Tai kunhan mä saan teiltä, niin kun, että kenenkaan Niinan pitäisi mennä ja silleen, niin katsotaan sitten, että miten mä lähden tätä kehittelemään. Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon ja jos tykkäsit, paina tykkää, kommentoi ja tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut. Se on moikka moi!